Tervetuloa rakkaat ystävät ensimmäiseen podcastiin meidän uudessa toimitilassa Hietalahden rannassa. Tämä on vielä vähän kesken. Mä äänitän tällä hetkellä vielä mun oman työpöydän ääressä. Täällä on siis paljon muutakin tilaa, mutta tää on sen verran kesken, että mä äänitän tuolla sohvalla vasta sit, kun tää näyttää pikkasen nätimmältä. Mä oon oman kulmaukseni saanut jo käytännössä valmiiksi, kun mun Mac Studio ja Studio Display tuli vihdoinkin toimituksesta ja kaikki härpäkkeet ja hörpäkkeet, hiiret ja näppäimistöt ja muut. Mutta aika valmis alkaa olla kaikki muutkin mestot, mutta pikkasen vielä viilauksiin. Mä istuskelen täällä kipeänä viikonlopun keikkariennoista. Musta tuntuu, että kaikki on tällä hetkellä kipeänä. Mä luulen, että 2 vuotta, kun käytettiin kasvomaskeja ja desinfiointiin käsiin jatkuvasti ja pelättiin kuollaksemme kaiken maailman pöpöjä, niin meidän kaikkien vastustuskyvyt on niin saatana heikkoja tällä hetkellä. Pienikin pöpönen tai vähänkin alentunut vastustuskyky siihen päivään, joku teet darra päälle, sä käyt supermarketissa ja lipaset jotain hyllyn kulmaa, niin saman tein tulee vittu mustarutto ja klamydia. Anyway, istuskelen toimistolla, odottelen, että DHL toimittaisi mun uuden iPhonein tähän. Pahoittelut muuten, jos täällä kaiku. Ei! Pahoittelut, jos täällä kaiku. Meillä on saatu vielä mattoi. Tai kauheasti seinillä mitään tauluja tai muuta. Niin DHL:n tuntia mun iPhone ei tule ikinä. Musta tuntuu, että ne ei ole ikinä toimittanut mulla mitään niin kuin on time. Mä en ymmärrä, mitä tämmöinen lafka voi olla edes pystyssä. Musta tuntuu, että kaikki valittaa aina DHL:stä. Mut mä oon nyt koko päivän tässä. Ne on sanonut, että ne arvioitu toimitus aika 4 mennessä. Kello on nyt 26:03. Mä oon päivitellyt tätä seuraussivua tässä koko päivän, mutta mitään ei ole tapahtunut 9 aamulla jälkeen, kun se on saapunut Suomeen. Anyway, me oltiin viikonloppu siis keikoilla, sen takia mä oon kipeä. Me oltiin perjantai Turussa. Meillä oli saaristobaaris keikka ja sitten me mentiin jallubileisiin. Mä en ole vieläkään ihan varma, että mikä jallubileet on, mutta meidän yksi semmoinen turkulainen frendi, siis kun me ollaan Turusta kotoisin jampunkaan molemmat, niin yksi meidän semmoinen turkulainen frendi järkkää niitä jallubileitä. Joku just kysyi Jampolta, että mitkä on jallubileet, niin Jampo vastasi, että en mä ole ihan varma, mutta meidän frendi käppäilee siellä jallupullot kädessä ja kaataa sitä jengi suuhun ilmaiseksi ja käytännössä kaikki vaan ihan vittu naamat. Ja sitä se oli. Heti kun me tultiin sinne, niin mulle iskettiin kokonaan täysi jallupullo käteen, että toi on teille. Pitikö hauskaa, sitten mä taisin kaadella sitä jengi suuhun ja tanssittiin ja niinku keikan jälkeen siis. Ja nukuin sitten muutaman tunnin ja sitten käytiin hakemaan Jambo uusi auto, jonka se osti just ja ajettiin Kouvolaan keikalle. Kouvolassa oli yksi parhaista backereistä, mistä me ollaan ikinä ollut. Siellä oli sauna. Me ei käyty saunassa, mutta semmoinen oli siellä. Siellä oli hullut sohvat ja boomboxia. Henkilökunta oli helvetin mukavia. Se ei ole mikään itsestäänselvyys ikinä. Musta tuntuu, että tosi usein kun menee keikkapaikalle, niin on semmoinen olo, että on vaan vaivaksi. Kaikki on vähän silleen. Luulis kuitenkin, että niinku artisteista pidetään huolta, mutta en mä tiedä, ehkä ravintolatyöntekijät on vaan ylipäätään niin saatana elämänsä kyllästynyttä sakkiin, jonka siis ymmärrän, se on rankka ala, mutta kuitenkin. Kouvolassa oltiin mukavia, kouvolalaiset ihmisetkin oli mukavia. Me tultiin sinne, meidän frendi on Kouvolassa, niin se oli silleen, että Kouvola on sos. Ja sit me oltiin ihan, oh shit, Kouvola on sos. Ja sit me mentiin sinne, se on semmonen vitun betonigetto. Ja sit me oltiin silleen, oh shit, Kouvola on sos. Mut sit kun tuli ilta ja kadut rupes täyttyä nuorukaisesti, siis ihan sikana niinku nuoria. Just semmonen pikkukylän meininki, että osa pyöräilee pyörillä ja osa kiihdyttelee autolla ja osa vetää känniä ja osa polttaa hatsia jossain kulmalla. Semmonen meininki ja jengi oli mukavia. Keikka meni taas hyvin. Sitten me sen jälkeen koitettiin mennä johonkin paikalliseen ravintolaan, mutta siitä ei tullut vittu yhtään mitään. Jengi vaan piiritti meitä ja repi ja pyysi kuvia. Ja Jambo, Jambo, Veppe! Sitten niin kuin, ekaa kertaa sitten ei niin kuin tullut yhtään mitään. Sitten me jouduttiin vaan niin kuin
kesken rinksujen lähtee vittuun siitä baarista. Mut siis jengi oli ihan mukavia kyllä, mut se oli vaan vähän too much. Sitten mä seistin siinä ulkoa joku yksi mimmi. Se vaan semmonen lyhyt mimmi. Se vaan kävelee siihen niinku metrin päähän jambosta ja sit vaan ottaa siitä kuva. Sitten jomia vaan silleen, otitko semmoista kuvaa? Sitten olit, joo. Sitten se seisoi siihen. Sitten se kääntyi silleen selkäpäin jamboon ja otti selfieä. Niin kuin se ei sanonut yhtään mitään kenellekään meistä missään vaiheessa. Se vaan seisoi ja otti kuva. Sitten se otti video, se oli Snapchat, siis oikein, se otti video ja zoomasi jomi naamaan ja sitten taas pisti kameran pois. Sitten se vaan seisoi ja katteli meitä. Ihan, siis ihan kuin silloin olisi ollut joku Harry Potter invisibility cloak omasta mielestään päällä. Ihan kuin se ei niinku... Ihan niin kuin se ei seisoisi semmoisen, silloin niin kuin muitakin niin kuin faneja vaan juttelemassa silleen mukavasti sivistyneesti. Pyysi kuvan, tuli se, että saa ottaa kuvaa ja juttelemaan. Hän vaan niin kuin seisosi ihan kuin me 4-5 muuta ihmistä ei niin kuin ollenkaan nähtäisi häntä. Ja otti vaan niin kuin jatkuvasti kuvia. Sitten se vaisi jomia, otatko musta kuvia? Sitten Mimmi vaan pistää puhelimen pois ja en just nyt. Sitten vaan mitä vittua. Sitten me jouduttiin lähteä siitäkin. Sitten mä mentiin hotellihuoneeseen nukkuun, mutta sen takia mä oon nyt kipeä krahinyt ja nuhastellut tässä. Mutta silti mä tuun mieluusti tänne toimistoon tekemään hommia mieluummin kuin istu himassa. Musta tuntuu, että mä oon kyllä ollut tosi laiskal tuulla lähiaikoina. Tai siis en silleen laiskal, vaan niinku saamattomalla. Musta tuntuu, että mä en ole saanut melkein mitään aikaiseksi. Vaikka mä kuin yrittäisin, niin mun ajatukset on koko ajan jossain muualla. Ja mun aivot on ihan vitu scattered all over the place. Mä en saa oikein mistään kiinni. Ja ehkä se on tätä, en mä tiedä. En mä jaksa pistää minkään alkavan syksyn piikkiin tai mitään. Mutta ollut vähän semmoista, mutta kuitenkin hitsi se on kivaa, kun voi joka aamu, kun herää, niin vaan lähtee niin kuin toimistolla tekemään hommia. Nyt kun mulla on tää uusi pöytäkone täällä, joku ajaa vittu limevihreät Lamboa just Hietalahden rantaa pitkin mukulakin vielä. Ihan oikeesti. Keskitynyt saatana. Et sä ajan Lamboa mukulakin vielä vittu. Miksi sä omistaisit Stadis Lambo? Niin, mä en tiedä kuin hyvä asia tää, että mä tuun jotain meidän isosta näyteikkunasta ulos samaan aikaan, kun mä äänitän podcastia, koska tässä saattaa tulla tommosia distractioneja. Mistähän mä puhuin? Niin, hitto se tekee hyvää, kun pääsee himasta pois. Kun pääsee vaan niinku muualle. Kun mä oon tehnyt duunia himasta kuitenkin vittu viimeiset aina. Forever. Oli meillä joskus toimista, kun mä niinku tein hommia muille, mut se on niin ihanaa, varsinkin kun tää on oma space. Sitten mä oon huomannut sen, että suurin sotkun aiheuttaja mun omassa himassa on niinku mun työvälineet. Kaikki mun piuhat ja kamerat ja akut. Ja mä vaan aina viskoja heittelen. Niin, nyt kun on kaikki täällä, ja sitten kun mä jaan tämän tilan muittenkaan, niin aina kun mä lähden viimeisenä, niin mä siivoon tämän pöydän, koska mä haluan, että niin kuin muillekin on mukavaa olla. Ja totta kai mä haluan, että mulla on hieno pöytä ja hienot koneet ja muuta, niin että se näyttää muittenkin silmään kivalta. Mä siivoon pöydän aina kun mä tuun aamulla tänne, aamulla, aikaisin tämän 10:ltä. Kun mä tuun tänne aamupäivästä, niin mun pöytä on siisti, mun kämppä pysyy siistimpänä. Mun on paljon helpompi erottaa työ ja vapaa-aika, kun mä pääsen kodista pois tekemään hommia. Tää on ollut ihanaa. Ja sitten jotenkin, en mä tiedä, tää on ollut tosi kivaa. Toinen asia, mitä mä oon nyt alkanut tekemään, mitä mä suosittelen kaikille, on aamuisin, kun mä herään, mä huijaan vähän, tässä jutussa siis. Mä herään, mä otan mun puhelimen, mä en kato mitään notificationeja tai mitä mulla on tullut, mä menen suoraan Spotifyhin. Ja pistän podcast-jakson pyörimään, jonkun podcastin, mitä mä oon viimeisimpänä kuunnellut, tai mitä mä haluan kuunnella. Sitten mä laitan kuulokkeet päähän, tai sen podcastin kajarista, laitan Do Not Disturbin päälle, ja heitän puhelimen pois. Ennen sitä mä laitan tunnin kellon puhelimesta, ja sitten mä heitän puhelimen pois. Ja ensimmäisen tunnin ajan mä en saa koskea mun puhelimeen. Mä huijan sen verran, että mulla on se podcasti kuulokkeessa, koska jos mä oon tunnin ajan hereillä heti aamusta vaan yksikseni, niin siihen mä en vielä pysty. Ehkä joku päivä. Mutta se, että mä en ole mun puhelimella ensimmäisen tuntiin, tekee musta niin paljon produktiivisemman, ahkeramman. Mä en ahdistu heti aamusta niin helposti. Ja mä oon huomannut, että se vaikuttaa mun loppupäivään.
Että mä en käytä eikä mun tee mieli käyttää puhelinta loppupäivänä läheskään yhtä paljon, koska kun mä en ole käyttänyt sitä ensimmäisenä. Koska yleensä mun ensimmäinen tunti menee siihen, että mä tsekkaan mun viestit, sitten mä tsekkaan mun IG. Sitten mä saatan mennä katsoa TikTok notificationit. Sitten vahingossa mä menen mun For You-page, sitten mä salaan mun For You-page hetkessä. Sitten mä oon silleen, hei broidi, kello on 9 aamulla, että sä voi heti ruveta salaa TikTokia. Sitten mä lähden TikTokissa, sitten mä menen takas IG-sään, tsekkaan IG, salaan vähän IG, että mä oon silleen broidi, että eikö siitä lähtee vaan tommonen noidan kehä. Ja aina joka aamu mulla on semmoinen fiilis, että nyt siellä on tullut joku viesti, mihin mun pitäisi heti vastata. Jos mä en nyt vastaa siihen, niin maailma kaatuu. Mutta jos siellä olisi joku semmoinen viesti, niin se ihminen olisi soittanut. Siellä ei voi mitään niin maailmaa mullistavaa siellä viesteissä olla, etteikö se voisi tuntia aamusta venata. Sitten mulla on yleensä notebookki. Siis mulla on vaan semmoinen moleskinen niin kuin kirja ja kynä, mihin sen aamun aikana, kun mä tajuu silleen, että ai niin vittu, mun pitää googlaa toi, tai silleen, että ai niin, ne kengät oli alennuksessa, mun pitää tilaa ne, ja tiiäks, mä oon menossa jo mun puhelimeen, tiiäks, tekee sitä, tai et, ai niin, mun pitää tekstaa tol tyyppistä, mä oon jo menossa ottaa mun puhelin. Niin sit mä vaan kirjoitan ne siihen notebookiin ylös, koska muuten mä en todellakaan muista niitä enää sen tunnin jälkeen, sit, kun mä saan taas käyttää mun puhelin. Mä kirjoitan kaikki, ja muutenkin siis yleisesti juttuja, mitä mulla tulee mieleen, koska silloin kun mä en käytä mun puhelin, niin mun aivot pääsee rullaamaan ja avaamaan sitä päivää, niin mulla tulee kaiken näköisiä juttuja mieleen, mitä tänään pitäisi tehdä tai tänään voisi tehdä tai ai niin toi juttu mun piti tehdä. Niin sit mä vaan kirjoittelen niitä siihen kynällä paperille sen tunnin aikana. Ja mä oon huomannut, että sen tunnin aikaan mä siivoon yleensä mun kämpän. Mä saatan pistää tiskit tiskikoneeseen ja laittaa tiskikoneen päälle. Mä saatan ladata mun pesukoneen pyykit sinne valmiiksi, että sitten kun mä tuun himaan toimistolta, niin mä saan sen pyöritettyä. Mä teen kaikki tollaisia juttuja, mitä muuten mä oon aina silleen, että no mä teen se sit, kun mä tuun himaan. Mä teen sit, kun mulla on aikaa. Mä syön hyvä aamupala, mä saatan nauttia kahvia, vittu, katsella ikkunasta tulos. Olla silleen, wow, kaunis päivä tulossa. Tiiäks tollaista perus ihmis-shittia, niinku tylsää aikuisten juttua, mut vittu se tekee eron koko päivään, kun aloittaa se ensimmäisen tunnin päivästä tollaisella. Se on ihan crazy. Tänäänkin aamulla mä siivosin mun koko viikkasin pyykit pyykkinarult. Yleensä mulla chillaa pyykit pyykkinarult joku tiiäks 3 viikkoa. niin kauan, että se on tyhjä se pyykkinaru, kun mä oon käyttänyt kaikki. No en tiedä ihan niin kauan. Mutta tänään mä tyhjensin mun pyykkinaru. Siivosin käytännössä mun koko kämpä, join kahvin, söin pari leipää, kirjoitin juttuja ylös siihen mun notebookiin, kävin suihkussa, pesin hampaat, pistin tukan. Ja mä oon aina kuvitellut, että mä en oo aamuihminen, tai siis en mä vieläkään oo aamuihminen, mutta mä oon ollut silleen, että mä en legit saa aamuisin mitään aikaiseksi. Mutta toikin on aika paljon tehdä vittu tunnissa. Ja kaikki vaan sen takia, että mä en mene katsoa puhelimen näyttöä. Ja sit mä oon huomannut sen, että loppupäivänäkään niin kuin mun ei tee mieli katsoa puhelimen näyttöä. Okei, tekee, mutta ei läheskään niin paljon. Tää on hauskaa, mitä edelleen, vaikka mä oon tehnyt Joo vai podcastia ja tätä omaankin podcastia tosi pitkään. Ja no siis en oo siis tosi pitkään tätä, mutta siis useamman jakson ja voisi luulla, että tästä on tullut rutiinia, helppoa ja hauskaa, niin edelleen joka kerta, kun mä painan rekkiin, niin mua rupeaa jännittää ja mulla tulee semmoinen, että onkohan mulla mitään sanottavaa ja tuleeko tästä mitään ja tulee vähän semmoisia perhosia vatsaa. Ja just olin syömässä, olisiko ollut viime vai toissa viikolla, Tikanderi Hannan kanssa, joka kans pitää ainakin 2 podcastia, niin sekin just sanoi, että se on ihan hullu ajatus joka kerta, kun äänittää podcastia, niin tulee se tiiäks, fiilis itestä, että onks mä näin tärkeä? Onks mä muka, mitä niin hyvää sanottavaa mulla on? Onks mä niin tärkeä ihminen, että jengi jaksaa kuunnella mun juttuja? Mitä järkevää muka mulla on sanottavaa? Mut kai ihmiset sit vaan jaksaa kuunnella sellaista ylimääräistä hölinää. Mä huomasin viime viikon aikaan kahdessa eri tilanteessa. Nämä oli molemmat niin kuin mimmejä.
ei mulle mitenkään silleen tuttui mimmei, mutta mimmei, joidenkaan mun niinku piti keskustella ja tulla toimeen. Toinen oli siis niinku mun friendin tyttöystävän kaveri, jonka kanssa me oltiin samassa porukassa, ja toinen oli mun friendin joku niinku säätö tai kaveri tai tämmönen. Mutta anyway, molemmat tosi aggressiivisia mimmei. Ja molemmat tosi semmosia niinku, tosi semmosia hyökkääviä ja semmosia, mitä vittu sä selität, come on, älä sä nyt. Jokaisen tiiäks joku naseva vastaus tai semmonen, että et sä tiedä paremmin kuin mä. Tai vaikka koitti olla kuin mukava ja semmonen niinku ystävällinen, ja mäkin koitin viimeisen asti olla silleen niinku niin triggeröimätön ja mukava ja kaikkea. Ja aina tuli joku naseva ja semmonen snadisti bitch vittumainen vastaus. Sitten jossain vaiheessa mulla meni hermoja. Molempien mimmien kohdalla toimi sama taktiikka. Mä olin silleen, että hei, mä tiedän, että sulla on jotain käsittelemättömiä juttuja ja sulla on korkeat muurit sen takia. Ja sun on hankala päästää ihmisiin lähelle ja sun on hankala mahdollisesti luottaa ihmisiin ja sun on helpompi vaan turvautua ja paeta tommosen kaikki tietävän boss bitch agendan alle, mut sun ei tarvitse tehdä semmoista mun seurassa, koska meidän sosiaalisen kanssakäymisen laatu vähenee silloin. Mua ei kiinnosta jutella sun kanssa, jos sä teet niin. Ja musta tuntuu, että me molemmat voitaisiin saada paljon enemmän irti tästä ajasta, mitä me joudutaan viettämään yhdessä, jos sä vaan niinku unohtaisit hetkeksi noin sun muurit ja olisit vaan niinku oma aito itses, vaikka se onkin mahdollisesti pelottavaa näistä aiemmin mainituista syistä. Ja molempien kohdalla välittömästi kaikki muurit laski. Se toinen jopa silleen niinku suoraan sanoi, että no mä en yleensä tee näin, mut vaan koska kerrankin joku tajuu. Vaan koska kerrankin joku sanoo tuon ääneen, niin ok, käy. Ja sitten sen toisen kohdalla vähän samantyyppinen vastaus, mutta se rupesi enemmänkin vaan niinku sit kertomaan syvemmin siitä, että minkä takia hän on joutunut semmoiseen asemaan, että hän joutuu aina piiloutumaan tuommoiseen. Ja siis se on hullua, miten kaikkien meidän ihmisten sisällä vaan elää semmoinen pikkulapsi, joka vaan haluaa tulla niinku ymmärretyksi. Joissakin tilanteissa ei tarvinnut, ei se ollut mitään sen spesifimpää, mitä mä sanoin, mutta mä vaan osoitin, että mä ymmärrän sen haavoittuneen pikkulapsen, mikä niiden sisällä elää. Ja että niinku, et sen voi päästä periaatteessa valloilleen ilman, että siihen tarvii kasata sellaista hiekkalinnaa ympärille niinku mukamassa suojelemaan. Se vaatii vaan sen, että ihminen kokee olevansa ymmärretty ilman mitään taka-ajatuksia. Niin sillä pääsee tosi pitkälle. Ja niin kuin ihminen on, me ollaan kaikki tosi yllättävän avoimia siinä vaiheessa, kun meistä tuntuu, että meitä ymmärretään. Ja se on nimenomaan se haavoittunut pikkulapsi, mikä meidän kaikkien sisällä, koska suurin osa tuommoisista hankalista käyttäytymismalleista tulee siitä, että mitä sulla on tapahtunut, kun sä oot ollut lapsi. Onko sua kuunneltu tarpeeksi? Onko sun tunteet otettu vastaan? Onko sulla annettu tilaa tarpeeksi olla oma itsesi? Tuommoinen vihaisuus saattaa vaikka johtua siitä, että anteeksi, nyt hörppään nimeltä mainitsematonta energiajuomaa. Tuommoinen vihaisuus voi johtua siitäkin, että sua on kohdeltu aina huonosti ja sä tiedät, että sua kuuluisi kohdella paremmin. Ja sit periaatteessa susta tulee vihainen niin kuin kaikkia ihmisiä kohtaan, joita sä kohtelet, vaan sen takia, että muutama ihminen sun elämässä on kohdellut sua huonosti. Tai sitten, että sulla on lapsuudessa ollut sellainen fiilis, että sua ei ole kuunneltu, kun sun vanhemmat on, en mä tiedä, käyttänyt päihteitä tai ei ole ollut läsnä tai mitään. Ja ainoa tapa, millä sä oot saanut huomioon tai rakkautta, on ollut se, että sä oot ruvennut kiukuttelemaan tai huutamaan tai ollut vihainen tai tehnyt jotain tyhmää. Ja sitten tuommoiset käyttäytymismallit saattaa jatkuu niin pitkälle. Nämäkin molemmat ihmiset oli niin kuin aikuisia ihmisiä, paljon yli 20 ihmisiä. Varmaan toinen niistä ehkä lähemmäs 30.
Ja se, että sit joku random vitu Veppe G24V sanoo niillä vaan kerran silleen, että hei, mä ymmärrän, mut sun ei tarvii. Voidaanko olla vaan niinku, voidaanko olla vaan ihmisiä? Ja se on niin mullistava lausahdus hänelle, että hän on niinku ihan, että kerrankin joku. Ja se on hullu, että me ihmiset halutaan vaan tulla ymmärtyksi. Mä uskon, että meillä on kaikilla kapasiteetti ymmärtää toisiamme. Mut en mä sit tiedä, mikä se on, mikä on johtanut meidät siihen pisteeseen, että me jotenkin tunnetaan olevamme niin kaukana ja irrallisia toisistamme, että noinkin selkeästi toksinen, mutta selitettävissä oleva ajatusmalli pääsee kukkimaan niinkin pitkälle, kun tossa tilanteessa se on päässyt. Kun mä uskon, että on kuitenkin niinku kymmeniä ihmisiä tämänkin ihmisen elämässä, jotka on nähnyt ton ja tunnistanut ton ja olisi voinut sanoa samat sanat kuin mä ja siitä olisi mahdollisesti voinut syntyä joku. Mä en nyt sano, että mä vittu oon joku ihme parantaja ja paransin tämän ihmisen elämän ja käytösmallit yhdellä lausahduksella, mutta se reaktio, minkä mä sain siitä, vaikutti siltä, että kauhean moni ihminen tämän tyypin elämässä ei ole sanonut sillä tai osoittanut sillä, että ne ymmärtäisi sitä. Ja tosi useasti varmasti niin kuin, se ei vaadi muuta kuin sen, että muutama ihminen näyttää sen, että mä ymmärrän sua ja sun ei tarvii. Ja sitten rupeat pikkuhiljaa tajua, että sun ei tarvii. Ja sitten rupeat pikkuhiljaa niin kuin catchaamaan itseäsi niistä toksisista käytös- ja ajatusmalleista. Ja sitten sä rupeatkin jo tekemään sitä työtä itse ilman kenenkään muu apua. Mutta se, että jos sä oot tottunut elämään semmoisessa perheessä tai semmoisessa kaveripiirissä tai semmoisessa maailmassa, missä kukaan ei välitä susta tai pidä huolta susta tai anna sulle tilaa tai anna sun tuntee sun tunteita, niin sun on tosi vaikea ruveta yksinään tekemään mitään parannusta, jos kukaan ei ikinä osoita sulle, että hei, asiat vois olla toisin. Se oli jännä. Se oli jännä observation. Mikäs vittu se on suomeksi? Mä en tykkää käyttää tota finglishia ihan liikaa, kun jengillä menee siitä hermo. Ai niin, onks mä... Onks mä puhunut jujutsusta? En varmaan muuten oo. Mä aloitin jujutsunkin, siis mä oon nyt käynyt 3, alkaisiko nyt 4. viikko. Anteeksi, jujutsun peruskurssiin. En kai mä puhunut siitä. En oo. Se on ollut niin siistiä. Mä oon joutunut skippaamaan joitain tunteja, koska mun duuniaikataulut on niin arvaamattomia. Ja eilisin mä jouduin skippaamaan, koska mä olin kipeä. Mut se ei haittaa, koska mä oon niin vittu hyvä, että mä pystyn catch-upaan. Mut siis uuden harrastuksen opetteleminen 24-vuotiaana miehen alkuna, nuorena miehenä, varsinkin isänsä menettäneenä ilman miesroolimalleja kasvaneena nuorena miehenä, niin tommosen maskuliinisen kamppailulajin aloittaminen. Vitsi, se on ollut niin kuin kuumottavaa, mielenkiintoista, ihanaa, hauskaa. Siinä oppii taas itsestään niin paljon uusia asioita ja sitten taas muistaa myös asioita, mitä ei ole muistanut itsestään. Esimerkiksi sen, että mulla on niin kova tarve aina olla hyvä kaikessa niin kuin, ja niin kuin paras. Ja sitten jotenkin semmoinen ihan vitun delusional jotenkin ajatus siitä, että mä menen tiiäks tonne tunnille ja sit joku catchaa silleen, että hei, vittu sä oot hyvä. Että pitäisikö äijän tiiäks ruveta Suomen mestari jujutsu-chaajaksi ensi viikolla. Ja sit mä oon vaan silleen, ait broidi, ja sit mulla tuodaan mitalikaulaa. Ja sit mä menen sinne ja joku ottaa mut vittu välittömästi triangeliin ja mä oon... En mä ollutkaan hyvä. Se on niin, triangeli on siis semmoinen kuristusote.
siitä johtui toi äsken ääni niille, jotka ei ymmärrä. Mutta siis se on ollut niin, niinku, mikä on ei nöyryyttävä, humbling. Niinku, niin kai se on nöyryyttävä, mutta nöyryyttävä on tosi negatiivinen. Humble on enemmän semmoinen niinku, nöyrä. Nöyrä ja nöyryyttävä on jotenkin ihan eri kuuloiset jutut. Mut siis, ja sitten just se, että se on niinku, maskuliiniset miehet ilman paitaa hikisenä koittaa kuristaa toisiaan. Ja sitten semmoiseen niinku tilaan meno. Siellä sattuu olemaan itse asiassa kaksi tuttua siellä kurssilla. Sitten ekan kerran kun menin, niin mä niinku tunnistin kaksi tyyppiä sieltä. Ei nekään mitään sellaisia tosi hyviä tuttuja. Mutta semmoisia, että oli sentään joku. Niin se vähän helpotti, mutta kyllä vittu mua jännitti silloin ekan kerran kun mä menin sinne. Mä en ole ikinä ollut siis mikään niinku lajien harrastaja. Mä oon kaikki urheilulajit, mitä mä oon nuoruudessani harrastanut, niin lopettanut silleen muutaman kuukauden jälkeen. Suurimmaksi osaksi varmaan just sen takia, että mä tajusin, että mä en ollutkaan niin hyvä. Mä en ollutkaan kaikista paras. Tai että siellä oli muit, jotka oli parempia kuin mä. Ja sit mun olisi pitänyt tähän hemoworkkiin, että mä olisin niinku päässyt edes samalle tasolle tai edes melkein samalle tasolle. Plus se, että mä oon testannut kans niinku joukkuelajia ja mä en oo oikein ikinä joukkuelajia. En mä tiedä, no ehkä toi on vaan tekosyy. Mä en oo just nimenomaan varmaan tykännyt joukkuelajista sen takia, että siellä on niin paljon sitä vertailupintaa siihen, että kuka on hyvä ja kuka ei. Ja sit kun mä oon tajunnut, että mä en ookaan porukan paras tai ees niinku parhaimmista, niin sit mulla on mennyt hermo ja mun on pitänyt lopettaa. Plus mulla on aina ollut tosi hankalaa aikataulujen kanssa ja sen kanssa, että jos mun on pakko olla jossain paikassa tiettyyn aikaan, tiettynä viikonpäivänä, niin sit mä oon heti ahdistaa ja vituttaa ja ärsyttää, että joku muu kontrolloi minun aikaani. Mut sit kun mä rupesin harrastaa crossfittiä ja painonnostoa, niin sit se oli ihan eri asia, kun pystyi päättämään itse, että milloin menee. Mutta toi jujutsu on ollut kyllä siisti juttu ja mä aion niinku kyllä jatkaa sitä ton kurssin jälkeen. Mä ajattelin, että mä voisin jatkaa niinku jujutsua silleen perusharrastuksena ja sitten käydä jotain muita kamppailuja ja jotain kickboxingia tai nyrkkeilykursseja tai jotain tommosia ja testailla vähän. Toi oman kropan käyttäminen niinku painonnostosta asti on ollut mulla tosi luontaista ja miellyttävää. Jotenkin nyt tuntuu, kun mä oon aloittanut jujutsu, niin mä oon saanut siitä vähän samantyyppisiä kiksejä kuin mitä painonnostosta silloin alun perin. Suosittelen kyllä kaikille yli parikymppisille ihmisille miettimään vaan jonkun uuden harrastuksen. Ei edes tarvitse olla urheilulaji. Voi olla vittu maalaaminen tai savityöt. Mutta mietitte vaan jonkun hauska harrastuksen, mitä ehkä voisi olla kiva harrastaa. Tsekkaatte alkeiskurssi jostain läheltä. No mäkin katsoin vaan, että mikä oli lähijujutsumesta. Sattui olla kahden korttelin päässä meitsistä. Ja sitten mä vaan menin sinne. Se on ollut kyllä ihan törkeen kivaa. Mutta täytyy kyllä myöntää, että jännitti. Jännitti ihan sikana ennen kuin menin. Mutta onneksi menin. Mä oon totakin juttua miettinyt. Mä varmaan, jos joku on kuullut Joo vai podcastiin, niin joskus vitu puolitoista, kaksi vuotta sitten varmaan puhunut siitä, että pitäis mennä jujutsuun. Joku kysyy, miten selviytyä kaamoksen aiheuttamasta masennuksesta, kun muutenkin on jo mieliala allapäin. Toivottavasti musta ei nyt tule ihmisiltä semmoista kuvaa, että tämä on se podcast, missä puhutaan aina vaan masennuksesta ja sitten, että elämä on paskaa ja vituttaa, mutta no, mutta ehkä vittu vaan masentaa, elämä on paskaa ja vituttaa. En mä tiedä. Meinasin sanoa äsken, että mut on kliinisesti todettu keskivaikeasti masentuneeksi jo joskus 2019. Meinasin niinku heittää sen tohon. Sitten mä jotenkin rupesin miettimään, että onko sekin vaan niinku periaatteessa tekosyy olla masentunut? Tai niinku, totta kai masennus on oikea juttu. Masennus johtuu aivokemiasta, ei pelkästään siitä, mutta myös aivokemiasta. Sä voit olla vaan niinku, sul voi olla vaan sun aivokemia niin päin helvettiin, että sä et niinku toimi ihan samalla tavalla kuin muut, sit sä masennut helpommin tässä yhteiskunnassa. Meidän yhteiskunta on kuitenkin rakennettu vaan niinku ole periaatteessa yksi muotti. Ihmisiä on niinku niin
monia erilaisia. Ja sitten meidän pitänyt rakentaa yksi yhteiskunta. Meitä on 7 miljardia ihmistä, mutta vain yksi yhteiskunta. Okei, on eri maita, mutta sanotaan vaikka, että meitä on 5 miljoonaa ihmistä, meidän pitää rakentaa yksi Suomi. Ja sen pitää toimia yhdellä tietyllä tavalla. Niin periaatteessa me ollaan rakennettu semmoinen niin kuin keskimäärä ihmisen kautta ideaali ihmisen ympärille yhteiskunta. Ja sitten on ihmisiä, joilla on vaikka erilainen aivokemia, niillä on vaikka keskittymishäiriö tai lukihäiriö tai ihan mitä vaan häiriö, labeleitä, mitä saattaa olla. Mut kun ei ne, eihän luolamiehet ole ikinä ollut silleen, että tol tyypillä on huono yläkroppavoima. Se on yläkroppa häiriintynyt. Ei vaan ole ollut silleen, että hei, sä et ole ihan niin vahva kuin me, niin anna me tehdään nämä jutut, mitkä vaatii yläkroppavoimaa, niin kuin nostellaan ne kivet tai heitetään tätä keihästä. Ja sit sä voit tehdä semmosia juttuja, jotka vaikka vaatii noit sun tarkkoja sormia, niin kuin semmosia, missä sä oot tosi hyvä. Ja kaikilla on ollut oma tietty paikkansa, mutta kun meidän yhteiskunta on rakennettu silleen, että me käydään 8-4 töissä ja meidän pitää keskittyä tiettyyn aikaan ja meidän pitää olla tiettyä aikaa. Sitten kun sulla on vaikka ADHD ja sun dopamiinivälitys ei toimi ihan samalla tavalla kuin normaali ihmisen ja sä et välttämättä saa hyvän olon tunteita ihan samoista asioista kuin muut ihmiset, joka manifestoituu tässä yhteiskunnassa siltä, että ulospäin sä näytät laiskalt ja saamattomalt ja siltä, että sä et pysty keskittyä mihinkään. Mutta oikeasti sun aivot on vaan vähän erilaiset kuin muilla, mutta kun tätä yhteiskuntaa ei ole rakennettu siihen, niin sit sun on pakko ottaa periaatteessa ulkopuolelta lääkitystä, mikä muuttaa sun aivokemiaa sillä tavalla, että sä toimit tässä yhteiskunnassa. Mä en muista, mistä räntti lähti, mutta mä sanoin, että välillä mäkin ehkä seison sen takaa, että mä oon kliinisesti kurkkailen ikkunasta ulos, että jos vittu tulisi DHL-auto, mutta ei tule. Mäkin oon niinku kliinisesti todettu masentuneeksi. Mäkin oon vähän semmoinen ihminen, että sit kun mä oon allapäin ja sit kun mulla on paska fiilis, niin mä sille jotenkin myrkyllisellä tavalla jopa tykkään siitä, että mulla on huono olla. Ja mä saatan niinku kuunnella surullisia biisejä ja hurrata, kun ulkoa muuttuu sää harmaaksi ja sataa vettä, koska mä oon silleen, että ai vittu, nyt mä oon niinku oikein niinku velloa tässä masennuksessa ja tässä vitutuksessa. Ja se sängyssä makaaminen tuntuu niin hyvältä, kun sä oot masentunut. Mikään ei oikeasti välttämättä tunnu yhtä hyvältä kuin sängyssä makaaminen, vaikka sä oot masentunut. Vaikka sä saatat maata siellä sängyssä ja sun syke on tiiäks vittu 120 ja sä oot aiheutunut, ahdistunut kaikesta mitä sä et oo tehnyt ja kaikesta mitä sä oot tehnyt ja kaikesta mitä on saattanut tapahtuu tai saattaa tapahtua tai ei oo tapahtunut tai tapahtuu tai kaikesta mitä tai siitä, että mikään tuo noista ei ahdista sua, niin silti sä ahdistut siitä, että sua ei ahdista, mut silti se sängyssä makaaminen tuntuu niin hyvältä välillä, kun sä oot masentunut. Niin ehkä, mikä vittu se kysymys se oli? Miten selvitä kaamoksen aiheuttamasta masennuksesta, kun kuitenkin on jo mieliala allapäin? Hyväksy se, että sun aivot saattaa tällä hetkellä olla allapäin, tai että kaamos saattaa aiheuttaa sulle masennusta, tai että sun energiatasot saattaa olla erilaiset kuin ne on vaikka kesällä. Se on täysin normaalia. Niin kuin kaikki muukin luonnossa, niin me ihmisetkin toimitaan sykleissä. Ja nyt kun tulee syksy, niin mahdollisesti sun energia saattaa olla erilainen tai matalampi tai erilainen kuin kesällä. Ei se tarkoita välttämättä sitä, että sä oot masentunut tai että sä oot tetsussa joku vikana. Ehkä tää on vaan aikaa, kun sun kuuluu viettää enemmän kotoa aikaa ja olla tekemät niin paljon asioita ja rauhoittuu ja reflektoida ja miettii itseäsi. Miettii, mitä kaikkea sä oot kesällä tehnyt ja miettii, mitä kaikkea sä haluat ensi kesän tehdä ja miettii, mitä ladata sun akkuja ja miettii, että mihin sun kuuluu käyttää sun energiaa sit, kun sun akut on taas ladattu. Että mihin turhaan sä oot käyttänyt energiaa tähän mennessä, mikä on johtanut sut siihen pisteeseen, että sä oot allapäin ja mitä sä saatat. Hyväksy se realiteetti, äläkä soimaa ittees siitä, että sä oot masentunut. Äläkä myöskään ole silleen, että no mä nyt vaan oon vähän masentunut, niin kyllä mä nyt saan silleen syödä sipsiä joka päivä ja sit makaa sängyssä ja tiedätkö, sääli itteeni. Älä myöskään mene niinku tohon. Hyväksy se, että sun energia on erilainen nyt, mutta älä myöskään nojaudu siihen sillä tavalla, että sä annat luvan itsellesi
kohdella ittees päin vittuu. Kohtele kuitenkin ittees ihan kuin saisit joku, kenestä haluat pitää huolta. Kato aamulla ulos ikkunasta ja teeks silleen niinku kornisti pakota ittees niinku viettää hyvää päivää. Vaikka se ei kiinnostaisi vittu yhtään. Kato ikkunasta ja olisi silleen, että onpa kauniit oranssin sävyt puussa. Ei kiinnosta vittuukaan noi oranssin sävyt puussa, mutta onpa kauniit oranssin sävyt puussa. Ja tee aamukahvi. Jos sä juot kahvia, älä suinpäin rupea addiktoimaan itteäsi nikotiiniin. Mutta jos sä juot kahvi, niin tee aamukahvi ja oot silleen, onpas ihanaa nautiskella tätä aamukahvia tässä ja katsella noita oransseja puita, jotka mua ei kiinnosta vittuukaan. Ja tää kahvikin on ihan paskan makusta, mutta onpas ihanaa. Koita niinku, koita löytää semmosia elämänmakuisia hetkiä, elämänmakuisia juttuja, elämänmakuisia asioita. Vaikka sä olisitkin allapäin ja vaikka sua masentaisi ja vaikka sua ei välttämättä kiinnostaisi hakea niitä, niin koita niinku kuitenkin. Mäkin kävelin tänään toimistolla, vaikka mua ei kiinnostanut vittuakaan, mutta mä kävelin toimistolla, mä kävelin varta vasta vielä tosta koffinpuiston läpi ja kattelin niitä pikku tarhakakaroja, jotka juoksenteli leikkimässä ne niiden huomioliivit päällä koffinpuisto saamulla ja mietin, että onpas kivoja tarhalapsia ja niillä on varmaan kiva meininki ja niillä on, voi vitsi, toi voi olla niiden elämän core memorya. Toi voi legit olla niiden elämän core memorya. Onpa siistiä, että joku on tuonut tänne koffinpuistoon ja yksi niistä ihmettelee tota kaupungin ihmelaitetta, joka ja työntekijä, joka tuossa keräilee noita lehtiä. Ja toi saattaa olla yhtäkkiä ton tarhalapsen unelma-ammatti, että se haluaa olla lehdenkeräjä. Vitsi mieti, kun se menee tästä kotiin tänään ja kertoo se äitille, että siitä tulee lehdenkeräjä innoissaan. Ja sitten yhtäkkiä se juttu, minkä mä en suuremmin pidä lapsista, mä vaan pakotin itteni ajattelemaan silleen, että onpas ihanaa nähdä, kun lapset leikkii. Niin yhtäkkiä siitä tulikin tosi jotenkin voimaannuttava ja positiivinen, mukava ja kiva ajatusleikki mun päässä. Sitten mä olinkin kävellyt koffinpuiston läpi ja mä tajusin, että ne pikku vesialtaat, se näyttääkin ihan kivalta. Ja syksyn värit oikeasti näyttää tosi kivalta, kun lehdet on pudonnut maahan. Ja sitten mä tulin toimistoon ja mulla olikin hyvä fiilis. En mä mitään duunia taaskaan sano ensimmäisen kahteen tuntiin, koska mun edelleen mun fiilis ja mun aivot ja mun koko energia on ollut viimeiset kuukauden ihan all over the place. Mut mä olisin voinut herätä aamulla, selaa TikTokia tunnin sängys, kävellä huonompaa reittiä toimistolla, katsoa matkalla tarhalapsia, olla siellä, että vittu kun on ärsyttävää, kun noin tulee tuolta pari jonosta mua päin. Mut mä päätin tehdä niitä pieniä pakotettuja päätöksiä, jotta mulla olisi vähän kivempi päivä. Ja silloin se masennus ja allapäinolo ja se semmonen tuntuu vaan siltä, että eihän sitä voi ignoraa, eikä sitä pysty sivuttaa ikinä kokonaan, mutta se tuntuu vaan siltä, että no, tää on semmoinen pieni alla oleva harmaa pilvi, mikä mulla on, mutta mä silti yritän koko ajan parhaani luoda semmoista parempaa päivää ja parempaa fiilistä, parempaa meininkiä. Ja sitten siinä tulee samaan aikaan ehkä hyvä fiilis itsestä, että sä saavutat semmoisia hyviä hetkiä ja hyviä fiiliksiä siitä huolimatta, että se harmaa pilvi on siellä alla. Mä jotenkin kuvittelin, että mä olisin vastannut tähän kysymykseen ei jotenkin nopeasti, koska musta tuntuu, että mä puhun aina masennuksesta ja paskoista fiiliksistä mun podcastissa, mutta nyt musta tuntuu, että tuli taas jauhettua vittu hetki. Mutta ei se mitään. Olisiko täällä jotainkin muita kysymyksiä? Joku pisti seksi. Sitten voisi tehdä melkein kokonaan se jakso. Aiheesta seksi. Haluaisitko tehdä ikin musaa? Mä haluaisin osata laulaa, mutta mä en osaa laulaa. Eikä mulla nyt ole resursseja aikaa elämässä ruveta opettelemaan laulaa. Et ehkä jos jonkun synnynnäisen taidon saisi itselleen toivoa, niin kyllä mä haluaisin osata laulaa, mutta siis ei ole mitään intressejä tehdä mitään biisiä nyt tästä
ainakaan hetkeä. Kerrot aikaisemmin, että itkit ekaa kertaa pitkään aikaan. Onko tätä myötä avautunut uusia tunnelukkoja tai ootko oppinut lisää itsestäsi henkisellä tasolla? Ehkä. Ehkä silloin, kun mä itkin periaatteessa niin kuin mun isän kuoleman takia. Mun isän kuolemasta tuli 10 vuotta ja mä itkin sinä päivänä. Niin ehkä se sai mut silloin tajumaan, että kuin iso vaikutus silloin ollut, että mun isä on kuollut, kun mä oon ollut 13. Just semmosessa iässä, kun periaatteessa pojasta alkaa pikkuhiljaa tulla teini, nuori mies. Pitäisi alkaa oppia semmosia elämäntaitoja. Pallikarvat alkaa pikkuhiljaa kasvaa. Varsinkin niin kuin pojalle isän menettäminen. Mä oon ehkä tajunnut, kuin suuri vaikutus silloin on ollut. Mä muistan, kun mun parta rupesi kasvaa, niin mä yritin googlailla niin kuin päiviä sitä, että miten parta kuuluu sheivata niin kuin leuan alta. Että mihin se raja kuuluu jättää, niin kuin, että kuuluuko se jättää leukaluuhun vai tänne kaulan alkuun ja kuuluuko se olla kaareva vai suora. Ja musta tuntuu, että mä en löytänyt mistään netistä niin kuin oikeat ohjeet siihen. Ehkä mä en osannut käyttää vaan oikeita termejä, koska kukaan ei ollut niitäkään mulla opettanut. Ja valehtelematta sen jälkeen, kun mä rupesin käyttää niin kuin rokkaa partaa, josta ei oikeasti ole ehkä kuin 2 vuotta, niin varmaan ensimmäisen vuoden ajan mä, aina kun mä näin parrakkaan miehen, niin mä yritin sneakisti tsekkaa, että mihin kohtaan leukaansa kautta kaulaansa se on höylännyt partansa rajan, jotta mä oppisin, että mihin se kuuluu vetää. Niin kuin noinkin tyhmä ja pieni asia, mutta sen vuoden ajan joka kerta, kun mä mietin tuota, mua nolotti niin paljon, mä en kehdannut kysyä keneltäkään mun kaverilta. Että niin kuin, mind you, mä oon tässä vaiheessa 21-22-vuotias aikuinen mies, mutta mä en kehdannut kysyä keneltäkään mun kavereilta. Miespuolisia sukulaisia mulla ei lähielämässä oikeastaan ole, tai miespuolisia aikuisia ihmisiä ylipäätään. Mä en kehdannut kysyä keneltäkään mun kavereilta tai keneltäkään, että hei, mistä parta kuuluu lainat, koska mun mielestä se oli jotenkin niin... Se oli noloa, että mä en tiennyt, mutta mä tiesin, että se olisi, ne ymmärtäisi, jos mä selittäisin, että miksi mä en tiedä, koska mun isä on kuollut. Mutta sitten se aiheuttaisi sen, että sitten kaikki huomio kääntyisi yhtäkkiä muhun ja siihen, että kuin ressukka mä oon, kun mä en osaa leikata mun partaa, koska mulla ei ole isää. Ja mä en tykkää tonlaisesta huomiosta. Ja myös nyt mä tajun ehkä, että se miksi mä en ole tykännyt tonlaisesta huomiosta, on ehkä se, että ne on just niitä tilanteita, missä mulla nousee ne tunteet pintaan ja missä tilanteissa, kun mä saan tuommoista huomioon, kun mä saan tuommoista, niin mikä tuntuu musta sääliltä, mutta mikä on vaan ehkä enemmän empatiaa ihmisiltä. Niin noi tilanteet on just niitä, jois mulla nousee ehkä eniten ne tunteet pintaan mun isän menettämisestä, ja ne on niitä hetkiä, ja ne on niitä tunteet, mitä mä oon ehkä juossut jopa karkuun niin kuin tiedostamattani. Mä oon kuvitellut, että mä oon ollut fine kaikenkaan, ja mä oon käsitellyt kaikenkaan, mutta oikeasti vaan 13-vuotiaan veetin ainoa puolustautumiskeino niitä tunteja kohtaan, ja tapa käsitellä se on ollut vaan se, että mä oon fine. Että mä oon ihan ok, mä oon käsitellyt tän, ei mun tarvii, niinku, että en mä tarvii apua, en mä tarvii jeesiä, en mä tarvii tukea, mä oon fine tän kaikenkaan. Ja sit kun 13-vuotiaan on päättänyt tolleen, niin sitä on kantanut siihen asti, että on 24 ja itkee ekaa kertaa 10 vuoteen.
Niin joo, semmosia tunnelukkoja, että ehkä mä oon tajunnut, että kuin... Ja kun mulla on niin moni ihminen, kun mä sanoin, että mä en ole itkenyt 8 vuotta, mä en ole itkenyt 9 vuotta, mä en ole itkenyt 10 vuotta, niin moni ihminen on sanonut, että onko se varma, että sä et käsitellyt tää asiaa, etkä vaan on niin kuin haudannut sitä jonnekin alle. Ja mä oon ihan tosissani objektiivisesti mukamassa tarkastellut itseäni ja mun tilannetta ja tullut siihen johtopäätökseen, että mä oon käsitellyt sen kaiken ja kyse ei oo mistään niin kuin tunnepatoumasta. Että mä oon vaan niin kuin, että mä en vaan osaa enää itkeä ja heti kun mä itkin ja se tunne purkautui ja mä pääsin puhumaan siitä läheisen ihmisen kanssa, niin mä ymmärsin, että kuinka paljon mä oon niin kuin niin hyvin huijannut maailmaa, että mä oon ok, että mä oon siinä samaan aikaan niin kuin huijannut myös itteeni. Ja sitten yksi asia, minkä mä tajusin, on se, että kuin kova ikävä mulla on mun isä. Jonka mä jotenkin siihen asti olin ajatellut, että kuulostaa nyt jotenkin ehkä kauhealta, mutta mä olin jotenkin kuvitellut, että mä oon ollut 13, kun mun isä on kuollut. Mä oon ollut täysin eri ihminen kuin mitä mä oon nyt. Sitten on 10 vuotta, mä oon ollut lapsi, mä oon ollut ihan eri ihminen. Mun isä on ollut ihan eri ihminen kuin mitä se olisi nykyään, jos se olisi elossa. Mä en ole tuntenut, nähnyt, kuullut, haistanut sitä ihmistä 10 vuoteen. Mä en tiedä, miten me tultaisiin toimeen tai miten me, niin kuin, mikä meidän vuorovaikutus olisi tai mitä, millainen ihminen mä olisin, jos se olisi olemassa. Niin miten mulla voi olla ikävä semmoista ihmistä? Totta kai mä voin olla harmiintunut siitä, että se on kuollut, mutta miten mulla voi olla ikävä ihmistä, jonka kanssa mä en edes tiedä, miten mä olisin nykyään, jos se ihminen olisi niin kuin elossa. Mutta jotenkin ehkä vaan sit kun itki ja purki ne tunteet, niin tajus, että vittu. Mulla on ihan järkyttävä ikävä sitä ihmistä. Vaikka mä oon ollut 13 viimeksi, kun mä oon sen nähnyt. Ja vaikka mä en tiedä, millainen meidän suhde olisi tänä päivänä. Tai mikä meidän vuorovaikutus olisi tänä päivänä. Niin mulla on ihan järkyttävä ikävä sitä ihmistä. Ja ei se ole mikään ikävä, mikä lähtee 10 vuoden aikana. Tai mikä asia, mikä niinku katoaa. Mulla on tosi hyvä runo. Jonka mä oon postannut joskus mun Instagramiin. Ihan alun perin siis mun sisko postasi tän sen IG:seen, kun oli tyyli joku 5-vuotispäivä siitä, kun meidän iski kuoli. Ja sit mä postasin vuoden päästä 6-vuotispäivänä. Mä en nyt muista, että kenen runo tää on, eikä sitä lue tässä. Mut se menee näin. Ei kaipuun kuihtuminen ole mikään fade out -miksaus. Lineaarinen juttu. Haalistuminen. Kaipuu leikkii sykleillä, paralleelipisteillä, vastaavuuksilla. Jokin tuoksu eritoten, vuoden aika, vuorokauden aika, kätilöi äkkiä kaiken tähän viereen kuin vieraan. Yhtä lailla kutsutun ja kutsumattoman. Ei kaipuun kuihtuminen ole mikään fade out -miksaus. Jotenkin osuva, kun meidän faija oli DJ. Mut niin. Sen mä myös tajusin, että 10 vuoden jälkeen voi olla ikävä jotain ihmistä, vaikka sen ihmisen poislähtö olisikin noin poikkeuksellinen tapahtuma. Ja, niin, en mä tiedä. Mut all in all, se on ollut hyvä juttu se itku. Mä oon itkenyt jo kerran uudestaan sen jälkeen, kun mä silloin ekan kerran itkin. Silloin meidän isäkän kuolin 10-vuotispäivänä. Joo. Ehkä mä lopetan tähän. Vittu kun meni taas deepiksi. Ehkä mun vaan pitää hyväksyä, että tää podcasti ei oo semmonen kuin joo vai oli välillä. Semmonen hauskaa ja ehkä musta ei yksi oo vaan siihen. Ehkä mä vietin niin vähän aikaa yksin mun oman pään ja ajatusten kanssa, että sit aina kun mut pistää noin tunniksi olemaan mikki kädessä, niin
se menee tämmöiseksi. Sekin on kyllä asia, mitä pitäisi tehdä enemmän. Olla vaan yksinään itsensäkaan, ilman sitä podcastia, ilman musiikkia, ilman sitä puhelinta, ilman mitään. Ja tuijotella vaan seiniä ja miettiä. Voi olla, että siitä saisi sit irti. Mä jään tänne odottelemaan DHL:n kuljetushenkilöä. Seurantakoodi ei anna mulle vittu vieläkään mitään informaatiota enempää kuin että Helsinkiin ollaan saavuttu. Mä soitan sinne ihan just vihaisen puhelun. Sitten ei ole varmaan mitään hyötyä tuntien DHL:n asiakaspalvelun. Mut hei, kiitos paljon rakkaat ystävät, kun olitte taas kuuntelemassa Veppe G:n hölinöitä. Hei, veeti@vuoropuhelu.com sähköposti. Pistäkää sinne jaksoaiheita tai kysymyksiä tai omakohtaisia kokemuksia, mitä te haluatte jakaa muulle maailmalle. Tai jos teillä on joku tilanne, mihin te tarvitte neuvoa tai ihan mitä vaan. Mä haluaisin nähdä ja kuulla ja tietää ja kertoa ja ammentaa ja avata. Ja mä koitan saada taas vähän mikä se sanoo? Mä menin nyt vittu johonkin ihan fakkereihin. Voi saatana perkele. Mä koitan saada vähän säännöllisemmän julkaisuaikataulun nyt taas näihin podcasteihin. Tässä on ollut vähän hankalat viimeiset viikot aikataulujen ja henkisen hyvinvoinnin saralla. Niin kaikki jeesi, mitä teiltä voi saada tähän sisällön luomiseen, niin osan innolla vastaan. Kiitos.